Terve. Olen Ari Talkkari ja toimin yliopettajana metsätalouden koulutuksessa Karelian ammattikorkeakoulussa. Esittelen tässä metsien hiilitaselaskelman, joka on tehty Nurmeksen alueella sijaitsevalle metsätilakokonaisuudelle puusta pitkälle hankkeen toimeksiannosta. Esityksen rakenne on seuraava. Ensin esitellään tämän laskelmien tavoitteet. Sitten tarkastellaan, millaisella metsävaratiedolla laskelmat on tehty, mikä on se metsien nykytila, mistä lähdetään liikkeelle. Sen jälkeen tarkastellaan menetelmiä, minkälaisia strategioita tai metsänkäsittelyskenaarioita tässä on käytetty ja minkälaisilla menetelmillä nämä itse laskennat on tehty. Sen jälkeen esitellään tulokset, useita muuttujia ja vertaillaan skenaarioita sitten näiden tulosten avulla. Lopuksi vedetään keskeiset johtopäätökset yhteen ja lopuksi hieman pohdintaa laskennan toteutuksesta ja tästä teemasta noin ylipäänsä. Tavoitteena tässä oli vertailla erilaisten metsänkäyttöstrategioiden ja tapojen vaikutuksia metsän hiilivarastoon erilaisten tunnusten avulla. Havainnollistaa tämmöisen tyypillisen metsätilan tai itse asiassa tilakokonaisuuden hiilitasetta, hiilen sidontaa, hiilivarastoa, hiilen poistumaa. Ja ehkäpä vielä tuottaa metsänomistajalle, metsäammattilaiselle päätöksentekoa tukevaa tietoa. Aineistona tässä käytettiin Nurmeksen kaupungin omistamia metsätiloja, joiden metsäpinta-ala oli yhteensä hiukan vajaa 520 hehtaaria. Ja nyt kun tuo pinta-ala on noinkin suuri, niin kehitysluokkajakauma on lähes suositusten mukainen. Pienemmillä metsätiloilla tai pienemmissä metsätilakokonaisuuksissa kehitysluokkajakauma on, voi olla hyvinkin monenlainen, voi painottua nuoriin tai painottua vanhoihin metsiin. Mutta tämän suositusten mukainen kehitysluokkajakauma yleensä mahdollistaa tasaisen jatkuvan puun tuotannon, kun noudetaan hyvän metsähoidon suosituksia. Ja tässä tämä lähtökohtaisesti kehitysluokkajakauma oli aika lähellä tätä tavoitejakaumaa. Lämpösuma on hiukan alle 1100 DD-yksikköä vuodessa. Tukkiosuus tässä metsätilalla tai tilakokonaisuudella oli 23% ja aineispuuston nykyarvo hiukan yli 1,3 miljoonaa euroa. Metsätilan kasvupaikka ja kehitysluokkarakenne näkyy tuossa ylemmällä noiden vihreiden otsikoiden alla. Ja tässä nyt oli sitten soita 80 hehtaaria ja se on hiukan alle 20% koko metsäpinta-alasta, itse asiassa alle ehkä noin 15-20% luokkaa, että ei mitenkään merkittävä osuus, että aika tyypillinen tilakokonaisuus siinä mielessä. Ja tuossa tarkempi kehitysluokkajakauma vielä sitten hehtaareittain. Nähdään, että harvennusmetsiä on suunnilleen yhtä paljon sekä nuori että varttuneita. Nykypuustoahan kaiken kaikkiaan noin 51 000 kuutiometriä ja se painottuu selvästi mäntyihin. Yli melkein 35 000 kuutiometriä. Kuusta on 9500 ja koivua vähän yli 6000. Että kaikkia pääpuulajeja kyllä on, mutta että painotus on selkeästi männyssä. Ja mitä sitten tehtiin, niin oli sovittu, että tuotetaan kolme erilaista suunnitelmaa. Yksi on tämmöinen maastoehdotuksen perustuva metsäsuunnitelma, jossa on suhteellisen maltilliset hyvän metsähoidon suositusten mukaiset maastoehdotukset.
esitetty jokaiselle kuviolle suunnittelijan harkinnan mukaan ja päätöksentekijän tavoitteiden mukaan. Sitten haluttiin tarkastella jatkuvan kasvatukseen perustuvaa metsäsuunnitelmaa. Se on kuitenkin aika ajankohtainen aihe nykyisin. Ja tässä ei käytetty mitään rajoitteita, ei asetettu sille loppupuuston määrälle mitään rajoitteita, vaan että jatkuva kasvatuksen poimintahakkuita sallittiin tehtäväksi aina, kun se suositusten mukaan oli mahdollista. Ja muita toimenpiteitä ei siis tehty kuin poimintahakkuita. Ja sitten on nettotulon nykyarvon maksimointiin perustuva metsäsuunnitelma. Ja nettotulon nykyarvon maksimointi on tällainen niin kuin taloudellista kannattavuutta tavoittelevan metsänomistajan strategia. Ja se yleensä johtaa siihen, että sitä suunnitelmasta tulee sitä kannattavampi, mitä aikaisemmin pystytään tekemään hakkuita. Jolloin se korkotekijän vaikutus ei vaikuta siihen nykyarvoon niin paljon, mitä aikaisemmin ne hakkuutulot sieltä saadaan. Tämä johtaa niin sanotusti sitten maksimihakkuisiin mahdollisimman aikaisessa vaiheessa. Näissä laskennoissa käytettiin IPTIM-ohjelmistoa, joka sisältää tämän Simo-simulaattori, joka on nykyisin aika monen metsäorganisaation tietojärjestelmin integroituna ja näissä erilaisissa suunnittelulaskelmissa laajalti käytössä. Ja Mela-malleilla siten, että tavanomaisia Mela-kasvumalleja käytettiin maastoyrityksiin perustuvassa metsäsuunnitelmassa ja nettonykyarvon maksimoinnissa. Ja Mela-jatkuvan kasvatuksen malleja käytettiin tuossa jatkuvan kasvatukseen perustuvassa metsäsuunnitelmassa. Suunnittelukaudeksi valittu 20 vuotta. Tavanomainen suunnittelukausi taktisessa suunnittelussa on 10 vuotta, mutta tässä tarkasteltiin nyt 20 vuotta. Ja laskentakorkokantaa käytettiin kaikissa suunnitelmissa 3,5%. Ja tämä on semmoinen hyvin tavanomainen. Myöskin nämä metsänhoitosuositukset perustuu 3,5% korkokannan käyttöön. Sitten menetelmistä hiukan lisää. Tässä keskityttiin puustoon sitoutuneen hiileen laskentaan. Eli maaperän hiiltä tässä ei ollut mukana. Mehän tiedämme, että maaperässä kivennäismaallakin on keskimäärin noin kaksinkertainen määrä hiiltä sitoutunut verrattuna puustoon. Ja soilla vielä huomattavasti enemmän, koska suoturpeeseen on sitoutunut hyvin paljon hiiltä. Mutta maaperä ei näissä laskelmissa ollut mukana. Ja samaten sitä, että mihin se metsän poistuma tai hakkuukertymä käytettiin, eli minkälaisia lopputuotteita syntyi, kuinka paljon sitä puutavaraa käytettiin pitkäaikaisiin rakenteisiin, kuinka paljon sitä poltettiin, paljonko sitä tehtiin sitten sellua ja niin edelleen. Lopputuotteiden vaikutusta ei tässä tarkasteltu, vaan keskityttiin laskennossa siihen, että mitä siellä metsäalueella tapahtuu. Ja tämä hiilen laskenta nähtiin semmoisella yleisillä puulajikohtaisilla muuntokertoimilla, jossa ensin muunnettiin runkotilavuus biomassa ositteisiin ja siitä sitten edelleenkin puustoon sitoutuneen hiilen määrää. Ja sitten noin suunnitelmista saatiin semmoinen aika mittava Excel-raportti näistä erilaisista tunnuksista, mutta kaikkia tunnuksia ei ollut eritelty siinä raportissa puulajeittain, jolloin siellä oli vain yhteensä tieto. Niin tämmöisissä tilanteista tai tuloksista, joista puuttui puulajitieto, niin käytettiin systemaattisesti männyn kertoimia, koska mäntyä tuossa oli kuitenkin se 70%. Niin käytettiin männyn kertoimia näissä tapauksissa. Ja määritelmistä sen verran, että hiilivarastoksi määritettiin pystypuuston runkopuu ja hukkapuu. Ja siinä oleva biomassaan sitoutunut hiili. Kasvu oli sitten se pystypuuston kasvu ja siihen sitoutunut hiili. Ja poistumaan laskettiin hakkuu, kertymään sitoutunut hiili ja luonnon poistumaan sitoutunut hiili. Ja tämmöisillä periaatteilla laskennat toteutettiin.
Sitten hiukan tuloksiin. Mä oon tähän ensimmäiseksi laittanut vähän informatiivisesti toimenpiteiden pinta-alat, jotta voidaan hahmottaa sitä, että minkälaisia käsittelymääriä tuossa kaiken kaikkiaan on, kun pinta-ala oli 517 hehtaaria, niin huomataan, että tuossa ensiharvennuksia tehdään maastoehdotuksessa noin 100 hehtaaria. Itse asiassa harvennuksia ja uudistamishakkuitakin tehdään noin 100 hehtaaria ja hiukan yli. Kokonaiskäsittelyhakkuupinta-alat on noin 300 hehtaaria. Sitten tuo harmaa on tämä nettonykyarvon maksimointiin tähtäävä tai perustuva skenaario tai strategia. Ja siinä tehdään reippaasti ensiharvennuksia ja vielä enemmän sitten noita uudistamishakkuita. Normaali harvennuksia sitten suunnittelukaudella kertyy vähän vähemmän. Toki näiden toimenpiteet painottui näille esimerkiksi 5-vuotiskausille vähän eri tavoin, mutta tässä on nyt sitten 20 vuoden kauden kokonaistoimenpidepinta-alat. Eli noita uudistamishakkuita tuli runsaasti enemmän tässä nettonykyarvon maksimoinnin riittyvässä skenaariossa, niin kuin oli tietysti oletettuakin. Ja nyt nähdään tuosta oranssista tolpasta, että jatkuvan kasvatuksen strategian mukaisesti niin 80% metsäpinta-alasta tai jopa yli käsiteltiin poimintahakkuin jossain vaiheessa suunnittelukautta. Eli poimintahakkuita tehtiin runsaasti, koska siinä ei ollut mitään rajoitetta niin kuin sille esimerkiksi pystypuuston tilavuudelle tai jäävän puuston määrälle, kuten ei ollut tuossa nettonykyarvon maksimoinnin laskennassakaan, että hakkuut toteutettiin näissä laskennossa täysimääräisesti, kun se oli suositusten mukaan mahdollista tehdä. Eli metsänkäsittelystrategia vaikuttaa hyvin paljon noihin toimenpiteiden määriin, ja silloin nämä kokonaiskäsittelypinta-alatkin vaihtelee hiukan, että eniten käsiteltiin tuossa jatkuvan kasvatuksen ohjelmassa 433 hehtaaria. Toiseksi suurin käsittelypinta-ala oli sitten nettonykyarvon maksimointi ohjelmassa 410 hehtaaria ja vähiten yhä yli 300 hehtaaria näissä maastoehdotusten mukaisessa suunnitelmassa. Eli siinä käsiteltiin noin 60% siitä metsäpinta-alasta. Tosin samoilla kuvioilla saatettiin käydä kahdestikin, ensin harvennus ja sitten myöhemmin harvennus tai harvennus ja päätehakku. Että tässä ei se käy ilmi sitten, koska suunnittelukausi oli 20 vuotta, että kuinka monta kertaa yhdellä kuviolla on käyty. Nämä on metsätilakokonaisuuksia koskevia lukuja. Sitten mennään tähän hiiliasiaan. Ensimmäiseksi tarkastellaan hiilivarastoa. Eli pystypuustoon sitoutuneen hiilen määrä ja alkuvaiheessa se on ollut noin 18 000 tonnia. Ja 5 vuoden kuluttua nähdään, että hiilivarasto on suurin maastoehdotuksen perustuvassa strategiassa ja pienin tässä nettonykyarvon maksimoinnissa, mikä on tietysti ymmärrettävää, koska tämä strategia kaiken kaikkiaan johtaa mahdollisimman varhaisiin hakkuisiin ja mahdollisimman voimakkaisiin hakkuisiin tai suuriin hakkupinta-aloihin, jolloin metsän hiilivarasto selvästi pienenee tuonne noin vähän yli 12 000 tonniin, kun se säilyy lähellä 18 000 tonnia tässä maastoehdotussuunnitelmissa. Sen jälkeen se hiukan kasvaa. Kaikkien strategioiden mukaisesti. Ja nämä erot tasoittuvat sitten tänne suunnittelukauden loppua kohden. Kyllä sinne jää vielä selkeät erot, mutta ne tasoittuu tästä alkutilanteesta hiukan, koska siellä ne hakkuun mahdollisuudetkin näiden varhaisten hakkuiden vuoksi vähenevät tässä suunnittelukauden aikana, niin myöskin tämä sitten pystypuustoon sitoutunut hiilivarasto hiukan tasoittuu. No toi keskimääräinen hiilivarasto alkutilanteessa, se laski, niin oli noin 34,7 tonnia hehtaaria. Ja valtakunnallinen keskiarvo on, jos erään lähteen mukaan 700 000 tonnia on sitoutunut hiiltä
puustoon ja metsäpinta-ala on 20 miljoonaa hehtaaria, anteeksi 700 miljoonaa tonnia ja metsäpinta-ala on 20 miljoonaa hehtaaria, saadaan 35 tonnia hehtaaria. Eli siinä mielessä nämä laskelmat on ehkä tuon suuren metsäpinta-alan ja tavanomaisen tai tavoiteltavan kehitysjakauman johdosta, niin semmoinen aika edustava tämä metsätilakokonaisuus, niin myöskin keskimääräinen hiilivaraston koko vastaa hyvin tätä valtakunnallista tilastoa, valtakunnallista keskiarvoa. Metsien kasvu on tässä kuvattu 5-vuotiskausittain suunnitteluaikana, ja metsien kasvussa riippumatta tästä metsänkäsittelystrategiasta, niin ei ole kovin suuria eroja. Noiden jatkuvan kasvatuksen ohjelmassa ja nettonykyarvon maksimointiohjelmassa tehdään voimakkaita hakkuita tuossa alussa, niin se johtaa sitten myöhemmin sitten kiihtyvään kasvuun. Mutta tässä suunnittelukauden lopulla niin metsien kasvusta erilaisista käsittelystrategioista huolimatta niin ei ole kovin suuria eroja. Eli se uuden puuston kasvuun sitoutunut hiilimäärä on tuossa 3200-3500 tonnin välillä. Ja kumulatiiviset kasvun sitoutunut hiilimäärä, kun lasketaan nuo kaikki kaudet yhteen, niin näiden eri strategioiden välillä ei ole kovin suuri ero. Ja maastoehdotuksessa vähän vajaa 13 000 tonnia. Jatkuvan kasvatuksen ohjelmassa 13 250 ja nettonykyarvon maksimoinnissa puuston kasvun sitoutuneen hiilen määrä jää kaikkein alhaisimmaksi, 12 530, eli siinä on noin pienemmän ja suurimman välillä tuommoinen reilu 700 tonnia. Mutta erot ovat mielestäni yllättävän pieniä, kun ottaa huomioon, kuinka erilaisia strategioita tässä on tarkasteltu. Sitten poistuma, joka sisältää siis hakkuukertymän ja luonnon poistuman. Ja tästä näkyy erinomaisen hyvin se näiden metsänkäsittelystrategioiden vaikutus. Eli suuret aikaiset hakkuut johtavat siihen, että myöskin hiiltä poistuu hyvin paljon tuossa ensimmäisen 5-vuotiskauden aikana. Ja loppua kohti tämä poistuman määrä pienenee huomattavasti, koska nämä hakkuumahdollisuudet pääsääntöisesti hyödynnetään tuossa ensimmäisen 10-vuotiskauden aikana. Että maastoehdotuksia on vielä toiselle 5-vuotiskaudellekin aika reippaasti, mutta näissä kahdessa muussa strategiassa, missä ne hakkuut painottuvat tuohon ensimmäiseen 5-vuotiskauteen, niin tämä poistumamäärä pienenee huomattavasti tänne suunnittelukauden lopulla. Mutta alussa nämä erot on todella suuria. Ja kumulatiiviset poistumat ovat maastoehdotuksilla 7450 tonnia pyöreästi, jatkuvassa kasvatuksessa 9670 tonnia ja hiukan vajaa 11 000 tonnia nettonykyarvon maksimoinnissa. Eli tässä on melko suuret erot. Ja se johtaa sitten hiilinielun kannalta siihen, että kun poistuma on suurempi kuin kasvuun sitoutunut hiilen määrä, niin ensimmäisen 5-vuotiskauden aikana sekä jatkuvan kasvatuksen ohjelma että nettonykyarvon maksimointi niin tuottaa sellaisen tilanteen, että metsät toimivat hiilen päästölähteenä. Eli tässä nyt on esitetty niin, että jos kasvuun sitoutunut hiilen määrä on suurempi kuin poistumaan sitoutunut hiilen määrä, niin tämä pylväs on positiivinen. Ja jos poistuman sitoutunut hiilen määrä on suurempi kuin kasvuun sitoutunut hiilen määrä, niin tämä on negatiivinen. Yleensä hiilinielu on tapana esittää negatiivisena lukuna. Tässä se tarkoittaa sitä, että jos tuo luku on negatiivinen, niin metsät toimii silloin päästölähteenä tällä kyseisellä kaudella. Mutta loppua kohti
hiilinielu kasvaa, koska metsien kasvu pysyi hyvänä, mutta poistuma vähäisten hakkuumahdollisuuksien vuoksi pysyy aika pienenä, niin hiilinielut, tai kaikkien strategioiden mukaan nämä metsät toimivat hiilinieluina. Semmoinen vajaa 3000 tonnia viisivuotiskaudella, 2500-3000 tonnia on toi sitoutuneen hiilen määrä. Ja jos katsotaan noita kokonaiskumulatiivisia hiilinieluja, tuonne seuraavaan diaan, niin nähdään tuossa, että tässä 20 vuoden aikana on huomattavat erot. Eli maastoehdotuksiin perustuva strategia tuottaa suurimmat hiilinielut, ja siinä metsät toimivat koko ajan hiilinieluina, eli kasvu sitoo enemmän hiiltä kuin mitä sieltä poistumen puuston mukana lähtee. Jatkuva kasvatus asettuu tähän väliin, ja nettonykyarvon maksimointi tuottaa kyllä 20 vuoden aikana positiivisen tuloksen, mutta ne ensimmäisen viisivuotiskauden suuri negatiivinen, eli se hiilipäästö, niin tekee juuri tuon eron. Ja voisi todeta, että kyllä tällä päätöksentekijän valitsemalla metsänkäyttöstrategialla on suuri vaikutus siihen, että miten metsät toimii hiilinieluina. Mut metsätalous on taloudellista toimintaa. Ja monelle metsänomistajalle se on tärkeä tulonlähde, jolloin tarkastellaan tässä myöskin tätä taloudellista puolta hiukan. Ja tästä nähdään, että nettotulot, joka on siis hakkuutulojen ja sitten erilaisten kustannusten erotus, niin niissä on kyllä aika suuria eroja, varsinkin tuossa ensimmäisellä viisivuotiskaudella ja vielä toisenkin viisivuotiskauden aikana. Niin, että nämä intensiivisiin hakkuisiin perustuvat strategiat sekä jatkuva kasvatus, jossa ei tehdä kuitenkaan päätehakkuita, ja sitten nämä nettotulojen nykyarvon maksimointi, niin metsänomistajan kukkaron kannalta tuottaa kyllä aika lailla paremman tuloksen kuin sitten semmoinen maltillinen metsänhoidollinen käsittely. Että tässä maastoehdotuksen perustuvassa suunnitelmassa ei liene kaikkia hakkuumahdollisuuksia ollut tarkoituskaan hyödyntää, vaan hyvin maltillisesti, mutta se voi ajatella edustavan aika useaa metsänomistajan strategiaa, että niitä metsiä hakataan aika lailla säästeliäästi. Kun taas tällainen, voisi sanoa, että metsäsijoittajan strategia olisi tuo nettonykyarvon maksimointi, jossa pyritään mahdollisimman aikaisin hakkuutuloihin, jolloin saadaan mahdollisimman suuri nettonykyarvo, niin paitsi että se sitten tuottaa sellaisen tilanteen, että metsät toimii hiilenpäästölähteenä, mutta vaakakupin tai vaan toisessa kupissa on sitten tämä taloudellinen tulos, että tämä jokaisen toimijan, metsänomistajan ja päätöksentekijän varmaan täytyy sitten arvottaa itse, että minkä strategiaan mukaan toimii ja mitä asioita haluaa painottaa. Nämä kumulatiiviset nettotulot 20 vuoden suunnittelun aikana niin oli noin 235 000 noissa maastoehdotuksissa ja yli kolminkertainen sitten nettonykyarvon maksimoinnissa. Ja jatkuvan kasvatuksen aktiivisen hakkuutoiminta myöskin niin tuottaa hyvät nettotulot, erityisesti koska ei ole uudistamiskustannuksia, niin nuo jatkuvan kasvatuksen tulot jäävät sen takia tuossa aika suuriksi. Jos vedetään hiukan sitten yhteen näiden laskelmien tuloksia, voidaan todeta, että metsänhoitosuosituksien noudattaminen on aika hyvä strategia. Tehdään maltillisia hakkuita, metsien hiilivarasto pysyy suurena ja hiilinielu on suurin, mutta taloudellinen tulos on pienin. Nettonykyarvon maksimointi taas tuottaa suuret aikaiset hakkuut ja parhaan taloudellisen tuloksen.
mutta se johtaa pienempään metsän hiilivarastoon. Ja metsät ovat siinä intensiivisten hakkuiden jälkeen hiilen päästölähteenä, ennen kuin se puusto hakkuun jälkeen ehtii kiihtyä ja alkaa sitoa hiiltä uudestaan. Eli tämmöinen päästötilanne on, tosin se on väliaikainen, mutta sellainen kuitenkin tulee verrattuna noihin metsänhoitosuosituksiin. Jatkuvan kasvatuksen tulokset ovat metsien hiilivarasto ja hiilinielun kannalta näiden kahden edellä mainitun strategian välissä. Mutta voimakkaat poimintahakkut myöskin johtavat siinä ensimmäisellä viisivuotiskaudella siihen, että metsät toimivat hiilen päästölähteinä. Ehkä tähän jatkuvan kasvatuksen suunnitelmaan voisi liittää sitten sellaisia rajoitteita, joilla se toiminta olisi hiukan tasaisempaa. Niin se voisi näyttäytyä sitten myöskin tämän hiilivaraston kannalta ja hiilinielun kannalta vähän erilaisena. No, näihin laskelmiin liittyy hyvin paljon epävarmuutta, joten näitä tuloksia ei kannata lukea sillä tavalla, että nuo hiilitonnimäärät ovat ehdottomasti totta, vaan enemmänkin tarkastella näiden strategioiden välisinä eroina, ehkä tämmöisinä suhteellisina eroina. Olkoonkin, että se hiilivarastoon sitoutuneen hiilen määrä oli hyvin linjassa tämmöisen valtakunnallisen keskiarvon kanssa. Mutta tässä on paljon epävarmuutta, kasvunlaskentaan liittyvää, toimenpiteiden simulointi erityisesti poimintahakkuiden osalta, biomassaositteiden määrittämiseen liittyy tiettyä epävarmuutta, koska sen täytyy runko tilavuuden perusteella tai runkopuun perusteella määrittää myöskin latvuus ja oksamassa ja muut biomassaositteet. Ja lisäksi vielä tämä muuntaminen sitten hiileksi, niin kaikissa näiden mallien ketjuttaminen aiheuttaa epävarmuutta. Toisaalta tasaikäisrakenteisen metsän malleja on käytetty tosi pitkään ja niiden ominaisuudet ja haasteet tunnetaan melko hyvin ja näitä malleja on kehitetty vuosikymmenien aikana ja parannettu. Jatkuvan kasvatuksen mallit sen sijaan ovat aika uusia ja niitä ei ainakaan kovin pitkillä kenttäkokeilla ole ehditty testata, jolloin niihin sisältyy vielä hyvin paljon epävarmuutta. Ja esimerkiksi pienaukkahakkuitahan noissa malleissa ei ollut mukana ollenkaan, vaan ne oli pelkästään poimintahakkuita. Myöskin metsänomistajien metsänkäyttöstrategiat voivat poiketa näistä esimerkkilaskelmissa käytetyistä. Että ei varmaan ihan tyylipuhdasta toimintaa ole, vaan voi olla yhdistelmä jatkuvaa kasvatusta, voi olla yhdistelmä tasa-ikäisrakenteisen metsien hakkuita, voi olla osaltaan taloudellisen tuloksen tavoittelua, mutta osaltaan myöskin sitten muita arvoja. Mutta tässä ei tarkasteltu sitä tilannetta ollenkaan, että ei tehtäisi mitään, jolloin sitä voi vain spekuloida. Epäilemättä, jos ei tehtäisi mitään, niin hiilivarasto ainakin aluksi, niin kauan kuin kasvatusmetsät kasvaa kohti sitä uudistuskypsyyttä. Metsien hiilivarasto kasvaa, mutta jos ei tehdä mitään hakkuita, niin luonnonpoistuman osuus tulee aika isoksi ja jossain vaiheessa ne metsät lakkaavat toimimasta hiilinieluina ja muuttuvat päästölähteiksi. Et periaatteessa metsiä voi ja kannattaa hoitaa, vaikka olisi huolissaan sitten metsän aiheuttamista hiilipäästöistä, että voi sen strategian valita nyt sitten hyvin semmoisen maltillisen, tai sitten vaikka harjoittaisi intensiivisempääkin metsätaloutta, niin ne metsät voi silti toimia vielä hiilensidonnan näkökulmasta aika hyvin. Ja sitten tässä ei tarkasteltu niitä lopputuotteiden käyttökohteita, että niillä on sitten taas tähän hiilipäästöihin ihan oma roolinsa, riippuen siitä, että mihin se puutavara sitten käytetään. Sitten tässä on semmoinen näkökulma, kun maaperää ei tarkasteltu ollenkaan, niin jos tehdään intensiivisiä hakkuita, eli tuossakin oli nettonykyarvon maksimoinnissa runsaasti uudistamishakkuita, 186 hehtaaria, niin se yleensä johtaa myöskin sitten maanmuokkaustarpeeseen. Ja maanmuokkaaminen voi johtaa kasvaviin hiilipäästöihin maaperästä. Et siinä on tämmöinen yksi lisätekijä. Loppukaneettina voisi sanoa, että yhteenvetona, että metsänomistaja voi
omilla metsän käyttöä koskevilla päätöksillään niin aika paljon vaikuttaa siihen, että millaisen hiilivaraston metsät muodostaa ja millaisena hiilinieluna ne metsät toimivat. Ja riippuen sitä päätöksentekijän tavoitteista sitten, että mitä painottaa, painotaanko tämmöistä metsäsijoittamista, taloudellista tuotosta vai halutaanko metsiä hoitaa maltillisesti, käyttää maltillisesti monesta eri näkökulmasta, joihin ehkä tämä hiilivarasto, hiilensidonta-asiakin voisi kuulua. Kiitoksia paljon mielenkiinnosta.